Vaan yks elämä, vaan yks raita! Ja sillä kerralla totta kai edetään. Nyt tulee VPS oikealta Hakola, ennättäkö ne päätöroja? Morrisee kääntää, Vahtera liukuu tilanteeseen ja pallo vierii maaliin. Se vierii kuin vieriikin maaliin inhottavan hitaasti SJK:n toimesta, mutta siitä lähen näistä voidaan siis päätellä. Tässä Morrisee lähtee syöttämään, sieltä se pallo pomppii ja viimeisenä pallo. Kyllä siinä mielestäni Vahteralle tämä maali täytyy merkata. Vahtera. Kyllä, Vahtera saa sieltä pallon väliin, jalkaa väliin. Dorman ei siihen aivan ennätä. Hakola vielä seuraa tilanteen, että pallo varmasti menee maaliin. Ja VPS tulee tasoihin. Siinä Ivan Tatomirovicin pelin avaus epäonnistuu jälleen kerran. Ja Morrisey kumppaneineen rankaisevat maalin arvoisesti Juha Kolavie. Lisää VPS-johdon 2-4. Tuli suoraan Vahteran jalkaan ja Morrisey kikuttaa siinä vielä Tatomirovicin puikot. Ja Juha Hakolalla on helppo työ viedä VPS 4-2 johtoon. Kaksi kättä pystyyn Juha Hakolalla. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa, että pallo on maalissa. VPS siirtyy 3-2 johto. Ja varmasti makeaan paikkaan tulee tämä maali. Tässä nähdään vielä hidastuksena. Pallo jää pyörimään siihen vitosen sisään, josta Morriseylla on helppo työ. Niitä pallo reppuun. Ei onnistu Raps purkamaan. Palloa vastaan VPS vasta hyökkäys. Morrisey pelaa loistavasti linja taakse ja sitten kaadetaan Jesper Engmankin viime kaudella Veikkausliigassa ja Europeleissä. Tästä lähtee Vahter, ampuu varmasti oikeaan alakulmaan. Sijoittuu tämä Vahteran laukaus tässä kas näin. Muutaman askeleen vauhdit ja pallo varmasti tolpan juureen. Ja nyt oli se vasemmalla tilaa, sinne myöskin pelataan ja siihen ehtii Jesper Engström, joka on yksin lävitse ja sinne menee! Jesper Engström vie vieraat 0-1 johtoon, kun peli on pelattu kakkoon. Tässä näin. Loistava syöttö sinne linjaan taakse ja Jesper Engström kiittää ja kuittaa ja lyö pallon Antonio Regueron kainalon alta vastustamasti verkon perukoille. Kainen, Morrisey, nyt olisi tilaa. Morrisey kääntää nopeasti rintaman maalia kohtaan. Ja sitten Morrisey ja pilkku. Virtanen, Hakola. 2-2. Juha Hakola pistää rangaistuspotkusta homman tasoihin. Kolme edellistä kautta espoolaissyntyinen Juha Hakola. Ja nyt Vaasassa lukemat Hakola. Ja saako sieltä VPS-pallon hankittua? Saa. Ja nyt tulee sitten Vahtera, kun menee pieneen kulmaan. Vahtera! Maalin tekijänä uransa Veikkausliiga-avausmaalilla Kim Böling närpiöstä. Sitten mutta tilanne jatkuu ja näin siinä käy, että mennään tuonne. Mennään pieneen kulmaan ja sieltä keskitysmaalin eteen. Ja 1-0, Etno. Maalintekijän kuulijoille. Uran ensimmäisellä liigamaalilla. VPS 13, Rillon kumipelaaja Kim Böling! Varoitusta kyllä Gabriel Petrovic on pitkin ottelua suoraan sanottuna kohtalaisen paljon hakenut, eli nyt 48. Näin lähtee ja vetona tulee sinne ja siellä tolpan kautta nivahtaa Sebastian Strandvallin vapaapotku sisään ja näin lukevat taululla 1-1 oli tolppaa hipoina sen tolpan kautta Sebastian Strandvall vetää vapaapotku sisään. Kyllä ehkä nyt voi sitten pistää vahvistuksen verran maalia. Mahdollisesti jopa Vaiklan piikkiin, vähän jää Vaiklan yritys siinä vapaapotku.